Olen Anna, Suursavon kennelpiirin kaverikoira vastaava. Tiina Vekman, toimin Uudenmaan kennelpiirin kaverikoira vastaavana. Ulla ja Kymenläänin kennelpiirin kaverikoira vastaava. Kaverikoira vastaavana tulee järkättyä erilaisia koulutuksia, lähinnä kaverikoiraohjaajakoulutuksia sekä erilaisia tapahtumia pidettyä ja toimittua puheäänenä kaverikoiraohjaajien ja Kennelliiton välillä. Kennelliiton toimintaan sai mukaan lähtemään kaverikoiratoiminnan myötä tuleva hyvä mieli sekä itselle että asiakkaille. Ja luottamustehtävään mukaan sai se, että pystyy kehittämään yhdessä toisten kaverikoiran vastaavien kanssa tätä toimintaa. Luottamustehtäviin kannattaa hakeutua, vaikka aikaisempaa kokemusta olisikaan, koska näihin saa hyvän koulutuksen. Alkuun pääsee perehdytyksillä ja täydennyskoulutuksia järjestetään jatkuvasti. Yhteistyö muiden kennelpiirien kaverikoiran vastaavien kanssa on auttanut paljon tässä tehtävässä. Kennelliitto tukee toimintaamme olemalla taustaorganisaationa materiaaleen ja kurssein. Kymenläänin kennelpiiri on tukenut myös alueemme toimintaa erittäin hyvin. Parasta tässä luottamustehtävässä on se, että olen saanut tutustua erittäin moniin uusiin ihmisiin sekä päässyt seuraamaan läheltä, mitä kaikkia muutakin koiramaailmassa tapahtuu. Mielenkiintoista ja kivaa ollut se, että koko ajan tulee uutta, mitä yhdessä opiskellaan ja tehdään. Luottamustehtävän myötä voi syventää harrastusta paljon enemmän kuin muuten ehkä pääsisi tähän harrastukseenkin. Luottamustehtäviin kannattaa hakea. Näihin aina koulutetaan ja apua on aina saatavilla, jos sitä tarvitsee.